No niin, toinen kilpailupäivä takana. Mitäs eilisistä matseista jäi käteen? No kyllähän se oli toi Hollannin yllätys. Se oli mielenkiintoinen. Ja Espanjan surkea esitys. Niin, alkuhan nyt ei välttämättä näyttänyt Espanjan kannalta niin pahalta, että se oli sitä perusmeininkiä ja hollantilaiset ei mennyt pärjätä, mutta toka erä oli kyllä aikamoista löylytystä. Kunnon kisoihin kuuluu aina tuollaiset yllätykset ja yksittäiset pelit tuollaisilla ihan huippumailla, niin saattaa kääntyä miten vaan. Se on hieno. Jos miettii sitä eka peliä, Kamerun oli aivan vastaatuli ja Meksiko yllättävänkin piirtein oikein on niin ajatellut niistä yhtään mitään tähän mennessä. Kamerunille ei kyllä taida olla oikein mitään saumaa. Ei Se, niillä. kun Brasilia tulee vastaan, niin se on menoa sen jälkeen. Joo, kyllä Meksiko pelaa ihan hyvin. Ne ehkä vaatii vielä maalintekokykyä pikkusen, mutta muuten toimii. Vähän chikarit oottelisit Vähän ehkä ottelisin jostain syystä. Joo. Ja niin Kroatia, Kamerun tulee olla aika kova kyllä. Siinähän se ratkeaa oikeastaan, kuka toinen menee. Joo, ja Kroatian pelejä katsoessa, niin ei sillä Kamerunilla kyllä ole siinäkään mitään jakoja. Ei varmasti. Sitten tosiaan tuli aikamoinen löylytys. Ja jos katsoo tietysti Manchester Unitedin ensi kautta, niin ei näytä ollenkaan huonolta, että siellä on RVP ja sitten siellä on Louis van Gaal, jolla selkeästi toi taktiikka pikkusen hienosti hanskassa. Se oli ihan niin kuin Espanjaa vastaan rakennettu toi niiden meininki. Se on kyllä. Odotukset on kovat. Joo. No sitten viimeinen matsi, meikäläinen hyytyi siinä alkutekijöissä, kun oli 2-0, ajattelin, että se on siinä, mutta yllättäen se, että Australia kuitenkin vissiin sitten lähti vielä punkeen vastaan. Joo, ne siinä tasoitti ja alkoi toisen erän, varsinkin alussa, niin alkoi tekemään kovasti duunia, mutta ei se nyt ihan Chileä vastaan riitä, eikä kyllä ketään muutakaan vastaan, mutta en tiedä, ihan hauskan näköistä peli. Joo. No niin, sitten tänään on taas uudet matsit tiedossa ja katsotaan sitä sitten huomenissa, miten ne meni.